Halutaan tietysti tuo kysymys sinne näkyviin, ja jotta se saataisiin, niin laitetaan se ihan eri paikkaan. Eli tänne HTML-koodiin niin lisätään tämä paragraafi ID:llä otsikko, ja varmaan paras laittaa se tähän ihan yläreunaan tai näiden kysymysvaihtoehtojen ehtojen tai ennen näitä kysymysvaihtoehtoja. Tässä näet, että olen käyttänyt sekä tavallisia niin kuin kaksoisviitemerkkejä tai viittausmerkkejä, mutta myöskin näitä yksittäisiä. Ja tulemme tässä näkemään, että muunlaisiakin voi käyttää. Se, että näitä on useampi, niin se on tärkeää sen takia, että jossakin kohdassa, kun tehdään tämmöistä pitkää koodia ja on paljon dataa, niin voi olla tarpeen, että halutaan vaikka kirjoittaa esimerkiksi nappiin tai johonkin kenttään, ja siinä haluttaisiin käyttää näitä viitemerkkejä, mutta se voi sitten sekoittaa. Eli jos meillä on jossakin kohden näitä merkkejä ja jos tänne sisään halutaan useampi, niin sitten pitää ne laittaa toisilla merkeillä. Eli nämä yksinkertaisilla laitetaan näin ja ne mahtuvat tai ne sijoitetaan näiden kaksoismerkkien sisään. Eli tämä ei toimisi, koska silloin tämä koetaan yhtenä viitteenä ja tämä toisena. Ja tämän pitäisi olla joku funktio, mutta sitähän se ei ole. Mutta katsotaan sitten, mitä tuohon JavaScriptiin pitää lisätä. Jotta saadaan tuo otsikko näkymään, niin katsotaan tätä näytä kysymysfunktiota. Eli kun meillä on tuossa, luodaan tämä lause ja se kirjoitetaan tuohon kenttään, niin laitetaan siihen samalla sitten tällainen, eli document get element by ID, ja otsikko on se kenttä, eli sama kuin tämä. Ja taas tuo inner HTML. Ja arvo, jota sijoitetaan tähän paikkaan, tähän kohtaan. Eli se, mikä tulee tuohon, niin se on sen tietyn kysymysrivin ensimmäinen rivi. Eli tässä tapauksessa, jos k olisi 2, mikä meillä on tuossa ollut esimerkkinä, niin katsottaisiin tätä riviä, ja 0 olisi siis tämä, missä on New York. Eli se kirjoitetaan siihen otsikko paragraafiin. Sitten seuraava ongelma. Ja tehdäänpä näin. Laitetaan tuo piiloon ensin. Kun me ollaan vastattu yhteen kysymykseen, niin emme halua, että se tulee uudestaan. Ja sitten tässä on tällainen komento. Eli splice tarkoittaa sitä, että jostain tämän kysymyksen sisältä coveretaan joku rivi pois. Ja k tarkoittaa tietenkin tätä samaa koota, eli mikä näistä rivistä on kyse.
Jos K olisi 2, niin splice, eli leikataan tämä ja tai siitä kohdasta yksi rivi pois. Jos tuossa olisi 2, niin se ottaisi nämä molemmat pois. Se ei tässä ole järkevää, sen takia tuossa on se ykkönen. Ja myöskin tässä on tärkeää, että se muuttuja on käytössä koko ohjelmassa, jokaisessa funktiossa. Muuten tämä ei tietäisi, että mitä riviä ollaan tässä poistamassa. Ja sitten, mitä jos kysymykset ovat lopussa, eli tämän, ja sen voi vielä sanoa, että tämähän on kirjoitettu tänne. Se löytyy aina tästä kotisivusta. Se löytyy aina tästä JavaScript-koodista. Kun tätä ajetaan, kun tämä JavaScript suoritetaan, niin tämä kysymys se siirretään kopiona sisäiseen muistiin. Eli se on kahdessa paikassa. Se löytyy tästä kirjoitettuna, mutta se löytyy myöskin muuttujan arvona. Ja kun ruvetaan tästä leikkaamaan, niin se ei ota tästä kirjoitetusta mitään pois, vaan se ottaa ainoastaan pois sieltä muistista. Ja kun tämä ajetaan uudelleen, niin kaikki nämä kysymykset kopioidaan taas uudelleen siihen sisäiseen muistiin. Mutta kun tämän rivin tai tämän kysymyksen pituus on nolla, eli kaikki nämä rivit on poistettu, se tarkoittaa sitä, että visa on nyt tullut loppuun ja tämä if sanoo sen, että laitetaan tähän otsikkoon kuinka monta pistettä on saatu ja tähän paikkaan laitetaan vaan tyhjä. Ja tämä return tarkoittaa sitä, että hypätään tästä ifistä kokonaan pois. Ei mennä tähän uuteen näytä kysymys. Eli se ei yritäkään hakea mitään uusia kysymyksiä, ja jos yrittäisi, niin päätyisi virheilmoitukseen. Sen takia tämä return on tärkeä. Eli se katkaisee tämän ifin. Se ei enää halua ajaa tästä mitään. Tämä ilmoitus, niin sitä kannattaa katsoa vähän tarkemmin. Eli jos kysymykset ovat lopussa, niin laitetaan tosiaan tuohon otsikkoon, siis tähän kenttään, laitetaan seuraava. Eli tässä on dollari, kaarisulut, piste. Ja katsotaan tätä nyt ihan erikseen. Kuten katsottiin tässä aiemmin, niin nämä sitaattimerkit, viitemerkit, niitä käytettiin sieltä ja siellä, mutta tässä käytetään backtickejä. Ja näitä on kahta erilaista. On front tick ja sitten back tick. Ja tässä pitää käyttää nimenomaan back tickiä. Ja back tick tarkoittaa sitä, että kun kirjoitetaan tavallista tekstiä, eli tässä kun halutaan sijoittaa tähän otsikkokenttään tekstiä, niin me voidaan tähän sekaan liittää sekä kokonaislukuja
ihan mitä vaan, ilman että meidän pitäisi muutella sitä ensin. Nythän asia on näin, että jos meillä on kokonaisluku, kuten esimerkiksi mikä kysymys on vaiheessa, eli tämä K-muuttuja, se on kokonaisluku ja teksti on tekstiä. Ja näitä ei voi sekoittaa, paitsi jos käytetään backtickia. Backtick tarkoittaa siis sitä, että jos kirjoitetaan dollari, jos meillä on kaarisulut ja muuttujan nimi, niin se näyttää sitten ihan oikealta. Eli dollarimerkki, kaarisulut ja tuossa sitten sen muuttujan nimi. Ja voisi nyt katsoa, että miltä tuo näyttää taas. Ja kokeillaan. Ja nyt päättyivät loppuvat kysymykset kesken, koska kysymys length oli nolla. Ja tässä kerrotaan, että piste oli tässä 7, kaikki pisteet, eli kysymysten määrä ja maksimipiste samalla oli 8. Ja vielä lisää päivitä selain, jos haluat pelata uudestaan. Ja kuten näissä aikaisemmissakin kohdissa, tee kaikki nämä harjoitukset tehtävät ja laitan ne screen dumppina tuohon chattiin.